No, go. Easy, easy. Puhu myynnä. Jäi sovi. Aktiivisuutta. Joo. Kuljettaa eteenpäin, eikö? Se on hirveen tyhjä tila siinä. Avaa se syöttö. Joo. Laura kapeammalle vaan, ei se on vaarallinen tuolla. Queen kanssa. Queen kanssa. Sä näet sen pelaaja, mutta... Hei! Go! Se pelas se ihan yli pelas sen. Kavenna, vaan. Ei mitään, seuraava, seuraava. Joo. Me tiedetään. Ja nosta vähän! Nosta Ilves! Pyydä vaan. Hyvä Queeni, lähelle, lähelle! Ei käänny! Go! Easy! Pyydä, pyydä! Havainnoi, havainnoi! Uusi liike! No, oli oikein! Yes, myynnä, go! Mennään, mennään! Valinaa! Hyvä Laura, on hyvä! Ota tilaa! Ja hyvä, pakota alle nyt taas tie pausa! Hyvä, just näin sohvi! Yes! Ei mitään! Hyvä oli sohvi, seuraava, seuraava! Yes, tytöt! Sohvi, hyviä liikkeitä nyt! Erinomaisesti, jatka vaan! Sovi tilaa! Kaari porrasta! Mene mukaan, me vaan! Näin, otetaan tila veksi! Loistava Alina! Iso veksi, iso veksi! Kavenna vaan Laura! Tarjoa! Missä tila? Tiia kolmonen! Kolmonen Tiia! Johasta vaan nyt! Liisa! Easy! Rauha! Näin homma, näin me hoidetaan se! Sitä löytyy helpompi kaare. Pakko löytyy helpompi. Mennään, mennään, mennään. Mutta ei lisä mukaan, pelaa ylhäällä vaan. Me tiedetään mitä ne tekee, niin pelaa ylhäällä. Sit mennään Laura. Seuraa Queen, seuraa. Laura! Me pitkän pallon, silloin me isketään siihen! Keskusto aktiivinen, laidat! Sisi, pudota vähän, pudota vähän! Nyt on yksi, yksi! Yks. Kädellä. Ei oo. Pelaa, pelaa,
Slavia. Easy kaare. Keskusta auttaa. Keskua. Lähellä. Lähellä maalina. Älä peruta. Jes honkaa. No mennään. Näin. Liikkeitä. Seuraava honkaa! Hyvä pallo, Kaaren! Laura, kavenna! Kavenna, Viini kanssa! Kaventakaa, kaventakaa! Ja Juppe juttelee! Ne palkitsi siihen väliin! Juppe! Vahva! Juppe! Juppe! Jee, vie ihan Kaare pyydä vielä,
Eteenpäin. Ei mitään, hoida vielä! Te ylivoimassa. Myynä havainnoidaan nyt! Tyhjä tila! Hittu juokse vaan maalille! Hittu vastaan. Myynä! Pää nyt käyntiin! Sä pääset tempokuljetuksella siitä eteenpäin. Rohkeasti vaan, se tyhjä tila. Nostakaa! Kaaremattina nosta! Loistavaa, Elsa! Mennään Honkka ylöspäin! Pallo kohti, Iisa kans! Tullaan, nosta! Asku juttelee! Lähellä Kaaremattina. Eikä nyt! Etäisyys! Mennään ylöspäin, Alina Myynä! Kaaren kanssa, ottele vaan. Ohi, ohi. Elsa, ota vastaava. Ykkösen ohi. Pelaa! Rohkea aina! Nosta päin, Jes, Ovi, hyvin hoidettu! Kaaren, nosta vaan! Nosta, Kaaren! Sohvi, laske vähän. Se Honka. Nosta vaan Kaaren, Matilda. Nostakaa vaan. Siellä on paitsi jo linja, niin te voitte nostaa. Lähde vaan. Pitää sulkea alina. Sulje yksi, täältä aja kiinni. Liikuta! Elsa, liikuta vaan helpompi, nopeampi! Ja nousee, nosta Honka. Ei oo hätää. Nosta vaan. Nostakaa vaan, se jää paikki. Lähemmäs Elsa, Sisi, lähemmäs! Kone. Sisään! Sisään! Sisään!
kun teen liikettä jo näissäkin. Kaare Matilda, nostakaa, siellä on paitsi. Ja jos se on teen takana, se on ihan ok. Sitten nostatte reilusti sen teen taakse. Pysy Matilda, pysy vaan näin. Nyt oli hyvä Matilda. Tein tilasi. Nyt sitä hakee uudelleen. Ja siitä isketään. Jees, älä mene! Eteenpäin! Nyt se tyhjä tila. Se oli paitsi. Boksiin tiiä! Meitä! Aktiivinen laidassa. Jupe, kato tiedossa omaa. Ja siit iskee. Lep. Nyt tepsi väli kiip. Vielä. Leveä vauraa. Sisi nostaa. Vai noin. Joo, ei mitään. Uusi ike sinne syvälle! Yritysovi! Pysy vaan Matilda, näin. Jees, Myynä. Löydä helppo vaan. Ja sit tilaa. Sovi, Myynä, tilaa. Tule. Joo, ei mitään. Ota, mis linja? Mis niiden linja? Jelva Queen. Jelva Queen. Loistava Queen. Tarjotkaa, pidät vaihtoehto. Minä! Jees, tytöt! Hyvä ajatus. Hyvin tuttu Amina pelattavaksi. Toi Queen. Queen joka kerta ei tarvii mennä, voidaan huilaa välillä pallottaa. Kavenna Laura! Kavenna Laura, joo, tulla. Ei alemmas. Gol! Pidä Laura! Uudestaan pelattavaksi! Avaa se syöttö. Isi tunnista 19! Ja Alina taas hae se tila. Sofi, Alina, Myynä! Tyhjä! Ai takasi, näin. Ja uudestaan. Rauhassa. Myynä. Liikuta vaan, liikuta puolelle toiselle. Juo
juoksutetaan! Kaali, hyvä yritys, hei! 20 pelattuna. Laura Kavena, älä pudota, mutta Laura Kavena! Kavena vaan! Näin. Sä? Joo, joo, sä ehdit sinne laittaa. Varo! Nyt. Go, Laura, go! Siihen, vaike! Eteenpäin, eteenpäin. Mitä huoli? Hyvä. Myynä, Laura. Komo tytöt. Komo meillä. Auttivaa, auttivaa, auttivaa. Hyvä tytöt. Hyvä vielä. Otetaan pullon. Niin on hyvä vielä. Hyvä Laura. Mikko se paremmin havainnoi sitä tyhjää hiiloa. Mikon kanssa varmaan käytti sitä nyt läpi. Oli syödä puolta ja mitä on uutta, uutta... keskellä kanssaa! Ja leve. Rauha, rauha leikkoa.
rauhaa. Rauha pieni nyt, että sinä menet yksi kakkosen koko aika. Nyt mennään! Jes Venla! Lumi, aktiivinen! Nyt oli se tila! Nyt oli rohkeen meno Venla, ihan oikee! Peruta vaan, Matilda. Tarjo helppo. Pitääkö 2-1? No tässä on hyvä kitselle suojaukseen. Meille tulee jees. Vaihdetaan suha. Matsku. Matsku. Vielä. Nyt on vaikee tytöt! Tehkää kaksi ykkönen. Hyvä, Arja tuhuillaan. Thank you.
kisa, hei! Tarkkaan helppo siihen. Sinne! No, yes, Matilda. Tarkkas helppo nyt, tytär! Tilat, missä tilat havainnoi? Kumi mukaa! Kelakki Olivia. Se on sun Valvia. Näin. Jes, ja sitten on Milja. Valvia. Luna,
hirveen helppo vielä. Oikein! Hyvä. Palo liikkeelle vaan. Mennään. Palo! Emu, kato keskeltä! Palo liikkeelle ottaa. Tuet, tytöt! Ja valottaa, Auta, valottaa! Mennään! Yes. Hyvä! Yes, Sovi! Yes, Mini! Nostakaa pakit hei! Matila, se pitää lukea aikaisemmin hei! Me voidaan kesäläistä muuttaa, niin sit se kusee koko homma. Niin, jos Matila ei lähde, niin... Sit siirrytään! Niin... Tilanteeseen! Luna lue siitä välistä.
Näin, se on meijät! Ja maltti! Maltti vaan! Hei, älä lähe, Helkka! Älä lähe! Älä laske, Matilla, enempää. Mennään, mennään, Isa! Vauhtii vaan palloon, Honka! Katso, ettei pääse palaan. Ei tuu! Ei mitään, mä oon ihan oikein. Emppu! Vaihto! Pidetään pallon hommet, vaan teen pallon tempoa vaan. Tas, tap, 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 tap. Ei peruuteta enää.
siitä on, ja Mattila se on nyt puolessa kentä, se ei ole paitsi on, mutta muuten on. Elsa Hertzbaum! Jes! Iia juttelee! Isä ylhäällä vaan. Iia, tuu vaan siihen väliin ylemmäs! Hyvä. Jatka! Kovalla siinä, kovalla! Voita Venla, näin. Ja maltti, Siiri, maltti! On juurta liikkeelle. Ja Tiia irtoo nyt! Matilla mukaan peli. No, ei mitään Venla seuraavaa. Loistavaa, Pimo! Hyvä maini! Löydä sohvi! Hyvä Tiia! Kaksi matkua! Jees, hoida Luna! Räjähtää! Ja kova siin! Auki! Mini jaksaa hyvin! Tiimu se välikii! Välikii! Mennään! Hei! Hyvä tempo, kuljetus Venlaa! Kosta tuhilaa! Hyvä Sovi! Hyvä ottaa! Hyvä, laita maa olla! Miten haluat saada? Odota! Olivia! Huilaamaan! Odota vähän!
Leuka pystyyn! Leuka pystyyn! Pidä kestää! Pidä omi! Pidä omi! Pidä omi! Pidä omi! Hyvä Sisi! Pidä kestää! Puhukaa Matilla Luna, puhukaa vaan. Pyydä Sisi, pyydä! Pienesti, pyydä tuu hidastaa, hidastaa! Liikutaa! Kavenna lumi siellä. Kavenna vaan lumi! Liikutaa! Deskuini! Eteenpäin, eteenpäin, Honka! Tyhjä, tyhjä! Tunnista se, milloin sä voit pelaa eteenpäin, nopeammin vaan ja selkeämmin. Jes, Luna!